Haju lähtee ihan just. Kauhalan sosiaalitoimisto. Koko lapsuuden ajan viikon loppua ottaen. Sekasin tuntein, kuka saa sen ensimmäisen. Iskun kasvoihin viinan huuruisen. Muunisi taas kaataa keittiön pöydän kiroilleen. Taas toivotelleen. Terveisiä perheestä, jossa kaikki ei oo ihan niin kuin pitäisi. Terveisiä perheestä, jossa kaikki on aivan persestä. Terveisiä perheestä, jossa kaikki ei oo ihan niin kuin pitäisi. Terveisiä perheestä, jossa kaikki on aivan persestä. Äiti ei oo moneen vuoteen hymyillyt. Lasetin paliimaa eikä meitä kouluus näkynyt. Isä ei oo töitä saanut, kuka juopon parttaisi. Ainoa toivo, et joku meidät huostaan ottaisi, eikä muistaisi. Terveisiä perheestä, jossa kaikki ei oo ihan niin kuin pitäisi. Terveisiä perheestä, jossa kaikki on aivan persestä. Terveisiä perheestä, jossa kaikki ei oo ihan niin kuin pitäisi. Terveisiä perheestä, jossa kaikki on aivan persestä. Jopa äiti siitä tarpeeksensa sai, kun ei enää riittänytkään pelkkä perjantai. Nykyään hän korkataan saa missä haluaa, ja hississä hippu silmässä on sun paskantaa. Terveisiä perheestä, jossa kaikki ei oo ihan niin kuin pitäisi. Terveisiä perheestä, jossa kaikki on aivan persestä. Terveisiä perheestä, jossa kaikki ei oo ihan niin kuin pitäisi. Terveisiä perheestä, jossa kaikki on aivan persestä. Terveisiä perheestä, jossa kaikki ei oo ihan niin kuin pitäisi. Terveisiä perheestä, jossa kaikki on aivan persestä. Terveisiä perheestä, jossa kaikki ei oo ihan niin kuin pitäisi. Terveisiä perheestä, jossa kaikki on aivan persestä!